sitten tultiinkin kotiin. Tossa vähän söi hernekeittoa joo. Nyt katselin vähän Hilariusiirta tossa. Hetkonen. Hei! Musta tuntuu, että... Joo! Ihmiset on odottanut varmaan ihan pirusti. Voi vitsi. Anteeksi ihmiset, anteeksi, että on tässä mennyt vähän aikaa. Tulin kotiin. Muka kotiin tulin. Mutta joo, tulin kotiin. Hei! Tervetuloa tämänkertaisen Kaffeeliven pariin. Morjes! Mitä kuuluu? Laittakaa vähän viestin poikasta, että mitä kuuluu. Mä ajattelin, että keitetään vähän jälkiruokasumpetit tosta. Ja näin. Joo, mitäs siellä tapahtuu? Ei oikein mitään. Banaania näyttää olevan pöydällä. Banaania suuhun, pannas banaania suuhun. Katsotaan vettä tosta eka. Mä kattelin tossa vähän aikaa YouTubea. Mä kattelin semmoista kuin Hilarius Hiiri. Silloin kun Pikku Jussi oli vielä pieni poika, niin silloin Pikku Jussi katteli noita Hilarius Hiirtä. Oikein mukava ohjelma oikeesti. Nyt mä kattelen ensimmäistä Hilarius Hiirtä. Sitä jaksoa, kun se lähti kotoa pois ja sit se meni sen pojan kotia. Nyt se ihmettä, että missä se poika on, kun ei enää ollutkaan pelissä nukkumassa sen vieressä, niin nyt se rupes maistelemaan juustoa tossa tosiaan. Joo, mutta nyt ei enää olla pikkujusseja, ollaan isoja jusseja nyt, että... Mä muistan, kun mua sanottiin, pari ihmistä taisi sanoa joskus, että mä oon pikkujussi. En oo enää. Nyt on Jussi, iso Jussi, niin. Iso Jussi, oli semmonen oli semmonen... Mitäs sen sanoo? Olikohan se äitin siskon mies, niin sen nimi oli Jussi, niin se oli iso Jussi ja mä olin pikku Jussi. Onkohan mä vielä pikku Jussi? En tiedä. Täytyy varmaan mennä kysyä, että olisiko vielä pikku Jussi. Nyt ei enää keitetä kahvia tossa, että... Ei kun keitetään kahvia, mutta ei laiteta vettä, kun sitä tuli vähän liikaa tossa. Liikaa tossa, joo. Kyllä. Mutta joo, pikkujussit jää nyt taka-alalle ja keitetään vähän... Oi perkele! No niin. Että kävikin tommonen vahinko. Anteeksi mä kirosin. Se oli aika rumasti sanottu toi kirosana. Mä myönnän, että mä oon tosi kova kiroille. Mä pelästyin, niin siksi tuli tommonen kirosana. Ei ollut tarkoitus rumia ruveta höpöttää. Joo. Vai että, muistatteko te silloin kun mä juttelin työhommia, niin mä menen tutustua mun uuteen työpaikkaan taas. Taas. Niin. Taas. Kyllä. Muistatteko te silloin kun mä menin sinne vanhaan kotiin töihin? Niin, nyt mä menen taas mainio koti. Hei hetkonen, otetaan teidän kanssa toi rikkasihvilapio tai toi juttu tosta. Joo. Mulla on vähän tippu pikkusen kahvipuruja lattialle tossa. Mä siivoon ne tosta äkkiä pois poikkeen. Viittiin jättää tonne lattialle, kun sitten lattia on likainen ja näin. Muuten tässä on mennyt tää viikko ihan mukavasti. Olin tuolla tossa, niin se taisi olla ihan tiistai. Niin työtoiminnassa mä siellä värittelin vähän ja sitten käytiin tuolla, kun Hämeenlinnassa on semmonen Alajärvi, niin siellä käytiin potkukelkkailemassa. Mä en kuulkaas hyvät ihmiset, muistan milloin mä olisin viimeksi potkukelkkailu. Varmaan kun on ollut semmonen mukava pikkujussi, niin siellä on pikkujussina mä nyt sitten
potkukelkkaille. Oho. Niin. Joo, pikku Jussina potkukelkkaili. Oli tosi mukavaa talvella olla potkukelkkailemassa. Ja näin. Niin, mentiin siellä Alajärvellä potkukelkkailtiin ja mentiin semmonen pieni järvi ympäri ja oli mukavaa. Mutta sitten vaan kun mulla on nyt toi jalka ollut leikattiin silloin tossa viime vuonna, niin niin toi mulla vähän sitten jalka rupes reistaileen siinä ja noin. Ja rupes toi jalka vähän tossa reistaileen ja sanoi pikkasen, että nyt pitää vähän kävellä, ettei viitti enää potkutella, kun rupes tohon jalkaan sattuu, niin semmoista. Eipä siinä mitään sitten. Et mä menen tutustuun tosiaan tonne, mä en muista mikä, jossain se oli se, joku työpaikka, minä en muista enää, mutta mä kuulen siitä sitten tossa ei ensi viikon tiistaina, vaan ensi viikon jälkeen tiistaina, niin menen sinne tutustuun. Ja näin, ei siinä mitään. Vähän juodaan kahvia ja näin. Mä en oo pitkään aikaan nyt keitellytkään iltapäiväkahveja. Tässä ei oikein jaksanut viittinyt juoda kukaan tätä kahvia, kun mulle varmaan tulee kommentteja, että Juha, sä juot aina liikaa kahvia. Niin, semmoista se välillä on. Mutta ei se mitään haittaa. Hei, kommenttia tullut. Katsotaas. Täytyy... joo, kyllä, ei mitään, joo. Hilariuksista kattelin. Katsotaan, mä näytän oikein teille Hilariushiirtä. Mä muistan, kun oli Pikku Jussi, niin Pikku Jussi katteli aina Hilariushiirtä. Hilariushiirtä. Hetkonen, katsotaan säkkiä tosta. Siinä näette Hilariushiire. Hei, miksei se näy? No nyt, kattokaa kun se syö siinä juustoa. Joo, mä laitan tuon telkkarin tosta päälle, niin mä katon tietokoneen kautta tätä, niin on mukava tätä kattella. Taas tosta päälle tosiaan. Lähteekö se päälle muuta? Siellä iloinen Hilariushiiri. Tää on toi jakso 1. Joo, jakso 1, kyllä olin oikeassa. Katsotaan vielä tosta nopeeta. Nyt kun kahvit tulee, niin siellä näkyy. Jakso Hilariushiiri uusi koti. Noniin, jakson nimi. Siellä on semmonen soittolista, niin sieltä mä niitä kattelen sitten. Istun tuossa mun pelituolissa ja kattelen vähän Hilariushiirtä. Ajattelin, että katsellaan nyt, tehdään jotain mukavaa. Joo. Ei kai mulla tässä mitään ihmeellistä, muuten mennyt tässä kotona olellessa. Ja Hilariushiirtä kattellessa. Joo. Kyllä. Muuten tässä sitten menee jotenkin. Katsotaan, että miten mä keksin vietän tässä teidän kanssa tässä kahvilivessä ja näin. Niin täytyy katsoa, että jos jotain mukavaa keksisi teidän kanssa ja tekisi jotain mukavaa. Ja... Joo. Vai että kahvilivet on lähtenyt taas pitkästä aikaa pyöriin. Tääkin löytyy tääkin live-video, niin mä laitan sen tonne mun YouTube-kanavalle, niin voidaan sitten niitä katsella ja sieltä niitä. Mä otan he tosta banaania. Meillä oli tosiaan ruokana niin
hernekeitto oikein sinapin kerran, niin voi vitsi, että oli oikein hyvää. Tää vähän vettä tosta pikkasen naamioon. Joo. Kahveet sieltä lähti tosiaan keittyyn ja mä taidan ottaa tommosen banaanin tosta ja ei kai tässä. Kuuluu ihan hyvää, ei oo mitään murheen häivää tällä kertaa. Tai no, ei mulla tainnut ikinä ollakaan mitään murheen häivää, mutta Harry Potter mukista tossa juon kahvia ja kohta tossa ja näin. Muuten tässä menee ihan rauhaksi kotosalla ollessa ja näin. Mä oon herännyt tossa 7, kun oli vähän tekemistä heti aamusta, niin sitten niin piti sitten herätä aika aikaisin ja näin. Muistanko mä Susikoira Roy-sarjaa? Joo, mä muistan. Ootas hetki. Mulla on sen DVD:kin. Mulla on se Susikoiras koko se sarja. Katsotaan, onko sitä mulla tallessa. Onko mulla tallessa sitä vielä? Eiku hetkonen, onko se tässä? Tuolla, joulutarina, sudenarvoitus. Ei ole pojat, onko sitä mulla ei? On se täällä. Tästä löytyy oikein setti oikein, voi vitsi. Joo, katsotaan säkkiä tosta, että näytetään teille. Tommonen tohon noin. Voitte jutella tolle kannelle tai jotain. Siinä oikein mukava sarja ja näin. Mä oon kattonut noin molemmat. Ja sitten mulla on toi DVD:nä niin joulutarina. Sekin on hyvä. Ja sitten Sudenarvoitus, semmonen suomalainen DVD. Ja tommonenkin löytyy. Mitä sinne tuli? Jes, kiva se näkyy Areenasta. Okei, niin se näkyy Areenasta, se on kiva juttu. Hei, mä voisin kattoo sen kanssa tossa, kun mulla ei ole DVD-soitinta tossa, hei, tossa mun koneessa, mutta jos kun mä menen nyt tonne sukulaisiin tonne toiseen kaupunkiin, menen Nokialle, niin mä voisin ottaa ton Susikoiraa Roin sinne ja mä voin sitä sitten kattoo siellä sitä illasta ja näin. Katsotaan että kuinka toimii ton pitäisi toimia ton Tintin seikkailu. Ei se pitäisi olla kovin naarmunenko. Ei pitäisi olla naarmunen. Katsotaan nyt teidän maassa tässä. Niin. Siellä näkyy tuo CD. Ja näin. Ei ole naarmunen yhtään. Noin. Joo. Mä laitankin hei sen heti tonne mun kassiin ton mun Susikoira Roy, ton DVD, kun mä haluan ottaa sen mukaan. Mä laitan sen aikaa tohon noin. Mun täytyy ottaa mun koneen ton näppäimistö ja toi hiirisis tonne mukaan ja näin. Kahvia kun juoda saa, niin hommat toimii. Ei siinä mitään. Hetken aikaa menee, mä laitan mun nää DVDt ja nää paikalle, niin kohta mä tuun. No, täältä mä tulin taas, terve ja morjes. Ei siinä mitään. Tuli vappiin jotain. Hetkonen. Mitä mulle tuli vappiin? Mulle tuli tossa vähän viestiä, niin mun piti katsoa se vappiin. Mulle tulee tänne, mulle ja mun emännälle tulee kaveri tänne. Mun täytyy hakea se tosta lähikaupata kohta, kun se ei osaa vielä kävellä tänne, se ei oo koskaan täällä käynyt. Niin.
tulee tosiaan tänne kohta ja näin. Vähän bannaania ja kahvia ja ei siinä mitään. Vielä se vähän valuilee. Katsotaan kerkkeenkö juomaan kaffeet ennen kuin mä lähden tästä tepsuttelee. Hetkonen. Menee hetkeksi aikaa tauolle taas. Mitä? Joo, okei, kyllä, joo. Kohta. Täytyy... Höppästään pikakahveet tässä ja lähdetään kuule tohon lähikaupalle kohta. Mä oon lähtenyt tosiaan, mä oon tänään menen ostamaan uudet kengät itselleni. Mä tosiaan aloitan sitten tuossa työt jossain välissä, kun mietitään siellä töissä, että minkälaisia työtehtäviä sitä voisi pikkujussi touhuta siellä töissä ja näin. En tiedä yhtään, että mitä töitä. Katsotaan. Taas sieltä tuli joku viesti. Ei tullutkaan. Älä sinä turhia kainostele. Joulu on kerran vuodessa vaan. Älä sinä turhia kainostele. La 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 la. Noin. Tehtiin kitaruhtinaa tossakin tässä, että laitettiin kahvia maidolla, maidolla kahvia, molempia molemmilla, vai mitä se meni? Jotenkin tolla lailla. Joo. Älä sinä turhia kainostele, joulu on kerran vuodessa vaan. Miksi mä lauloin tai vitsi joululaulua? Keskellä kesää, tai no ei oo kyllä kesä vieläkään. Mutta kyllä se kesä sieltä pikkuhiljaa varmaan rupee tosiaan tulemaan. Ei siinä mitään. Ja, tuliko sieltä viestiä? Mitä? Okei, joo. Se vastaa kohta. Mä kerkeen vähän juomaan suppia tässä teidän kanssa ja juttelen mukavia. Joo, mä oon 7 tänään herännyt ja ei siinä mitään. Eilen mä kävin vähän kaupassa tuolla, kun on jäähalli, niin toisensa suunnassa, niin käytiin salessa kävelemässä. Mä muistan aina, mä olin aina kuntosalilla. No mä en kyllä tehnyt kuntosalilla silloin mitään, kun mä asuin kotona. Mä aina lueskelin kirjaa siellä. Semmoisen 2,5 tuntia istuskelin ja luen Harry Potter-kirjaa aina. Onkohan sitä Sastamalan sitä, kun siellä on se, mikä terveyskeskus vai mikä se on siellä Watson, niin onkohan siellä vielä sitä kuntosalia? En tiedä. Mä rupean kohta katselemaan taas vähän Hilarius-hiiret. Se on hyvä ohjelma, mä tykkään. Mä katson ne kaikki jaksot. YouTubesta ja näin. Hei, varastetaanko jääkaapista suklaata? No varastetaan. Mennään jääkaappiin suklaavarkaisiin. Onkohan täällä enää sitä? Malauta! Täältä löytyi Chocolationit. Varastetaan tästä, en jää kiinni. Jätin varkaissa. Suklaavarkaissa, noin. Ei käyty ihan omasta jääkaapasta. Omalla luvalla kävin varastamaan omasta jääkaapista, niin.
No hei sitten huumoria nämä mun tämmöset. Jos joku ihmetellään, miksi mä puhun jostain varastamisesta. Tää on vaan huumoria. Tää on meemi, läppä, joskus aikanaan, myönnä mitään. Niin semmoista. Tää on vaan läppää, tää ei oo mitään oikeata totuutta. Tai tää kuuluu totuuteen, mutta mä oon tehnyt tästä semmosen meemiläpän. Meemiläpän. Joo. Ihan muuten vaan huvia urheilun vuoksi. Hyvä läppä, ei siinä mitään. Käydä toisten jääkaapilla varastamassa suklaata. Juu. Kyllä käyn. Juu. Kyllä varmaan käydä, jos menee johonkin kylään, niin käydä varastaa jääkaapista jotain syötä. Ei vaan. Läppä. Lintu on päästänyt tortut tikkuun. Hyi. Niin, miettikää nyt. Tuo mikä lintu oikeasti. Kahvi se maistuu hyvälle. On muuten hyvää kahvia. On hyvää kahvia ja oli hyvää sokolaatiakin. Joo. On vähän laimeita sumppia. No, laimeesta 5. Vedetään naamion koko sumppit täyteen. Annan tuohon ja katsotaan sitten. Laittaa laihaa kahvetta, juu. On sitä hyvä juoda laihaa kahvetta. Semmonen kahvi on muuten hyvää. Mä voin teille kertoa mikä on oikein laatu kahvetta. Semmonen, että oikein sementtiä. Semmoista sementtikahvia, että oikein lusikka oikein pystyy siihen kahveeseen. Se on sitä oikeata voimakasta, oikeata kahvetta. Kyllä se näin on. Mä oon vähän tehnyt kotihommia tässä itse ja vähän siivoilu ja pikkasen tuossa tiskailu ja en oikein pelaillut mitään. Mä oon kattellut YouTubea hirveästi, nyt kuunnellut musiikkia ja No Copyright Soundia kuunnellut. Semmoista kuin No Copyright Sound musiikkia. Se on semmoista kunnon jytkepoppimusiikkia, oikeeta musaa. Se on sitä, kattokaa ihmiset sitä oikeeta musiikkia. Pitää katsoa toi viesti, että tuliko sinne jo. Mitä? Ei vieläkään. Sabadipandei. Mulla soi nyt joululaulu, kun mä kattelin jotain tanssihommaa, missä tanssi Hilarius Hiiri ja joku tyttö ja ne älä sinä turhia kainosteele, joulu on kerran vuodessa vaan, älä sinä turhia kainosteele. Jotenkin se tällainen meni, en muista. Mutta nyt on joulut mennyt ja kesää kohti mennään joka päivä. Täysillä on täällä. Tämmöstä mä kävin varastaan tuota jääkaapista. Söin koko levyn äsken, että muille ei jäänyt mitään. Mä kävin tosiaan, ostettiin eilen Salesta toi. Me syötiin jo aika iso kasa siitä tuossa kahvilla, kun kävi semmonen kitaruhtinas meillä tuossa eilen kaffeella. Mä en viitti sanoa oikeeta nimeäni. Semmonen. Sillä on oma nimimerkki, niin mä sanon sen nimimerkillä, niin ei viitti kaikkien ihmisten nimiä ääneen puhua, en tiedä. Näin. Joo. Kyllä. Ei ole vielä mullakaan työtoiminta-aikana, mutta mä olin eilen, kun mä olin tuossa tiistaina ihan sen takia, koska
mulla oli se juttu siellä ja sit mä ajattelin, että ollaan nyt koko päivä. Mä söin siellä ja sit käytiin siellä potkukelkkailemassa. Oli oikein mukavat potkukelkkailut. Ihan hyvä hommahan siinä, ei siinä mitään. Eihän siinä mitään, hyvä homma silleen, että näin. Kyllä. Eiks mun pitänyt ottaa muuten lisää kahvia? Hetkonen. En mä ottanutkaan lisää kahvia, mitä hittoa? Niin mä kävin sitä suklaata vaan nappaamassa ja piti ottaa lisää kahvia. Minä höpötän vaan kun suu vaahdossa. Oi että kun menee taas ihan temppuiluks tää meitsi homma taas, että ei siinä mitään. Sinä turhia kannustelee, joulu on kerran vuodessa vaan. Vai pitäisikö laulaa, että vielä on kesä jäljellä, vielä tulee kauniita päiviä, vielä voin löytää ihmisen, vielä tilaisuuden saa. Niin. Vai pitäisikö laulua, että mä mistä löytäisin sen laulun. Jotenkin, mitäs se meni se laulu? En mä aina osaa laulaa. Tai osaa laulaa, mutta en osaa sanoa. Mä mistä löytäisin sen laulun tunteistani kertovan. Mä mistä löytäisin sen laulun. Mitäs se laulu nyt sitten menikään? En minä muista. Hyvä laulu, ei siinä mitään, mutta sanat unohtuu. Ei se mitään haittaa. Se on hyvä se laulaa, vaikka ei muistakaan sanoja. Ainakin sinne päin se laulu jotenkin meni. Mulla menee kovaa ja korkealta. Olisikohan mulla ADHD? En tiedä. Tuo varmaan mennään ADHD-tutkimuksiin. No ei vaan. Mä oon vaan hyvällä mielellä ihmiset. Ei siinä mitään. Kaikki on niinku, just niinku pitää. Ei mitään hätää. Ei suuntaan eikä toiseen. En ole yhtään vihainen eikä surullinen. Mutta iloinen on ja hyvällä mielellä on, totta kai. Silleen. Siihen suhteeseen. Tai no joo. Jätäpähän sanomatta. Enpä puhu mitään enempää. Tai no ei. No joo. Joo, vähän on pilvistä tuolla pihalla. Hei muuten, sit kun mä menen töihin, niin mä lupaan, että aina kun mä lähden töistä tulee kahvelive, kun mä pääsin töistä liveen taas. Muistatteko silloin kun oltiin siellä Vautilan keskuksessa ja sitten päästiin töistä, niin mä aina livettelin, että juu mä pääsin töissä, että kohtahan se pussi tulee sieltä ja rupee pyyhäyttää. Ja näillä näppäimillä se pussi sieltä tulee ja näin. Kyllä. Mä varmaan mietin sitä, että aluksi nyt kun mä menen töihin, niin mä oon varmaan sen 3-2 päivää töissä ja joko mä oon sitten siellä työtoiminnassa tai joko mä oon tässä kotosalla. Tää vähän suunnitella ja miettiä, että mitä jaksaa. Osaa se vähän kiva kotonakin välillä olla ilman, että tarvii johonkin työtoimintaan mennä. Mä oon tykännyt tästä uudesta kämppästä. Tää on oikein hyvä kämppä meitsille ja näin. Tai no, mulle ja mun emännälle tää on hyvä koti oikeesti. Niin mä tykkään. Tässä on hyvä asua. Onhan tää vähän suhkot pienempi kämppä, mitä meillä toi siellä Perttulassa oli. Nyt ei sitten enää sitä Perttullaakaan. Kun se vaan ajoi ja katteli vaan sieltä tieltä autolla ja ei siinä mitään. Nyt kun me lähdettiin sieltä, niin siellä rupesi remppaa alkaa. Eli vanhaa Perttulan ammattikoulu, sitä mikä se nyt oli. Sitä Perttulan paikkaa tai sitä, niin siellä alkoi remontti. Se remontoi ne kaikki talot ja semmoista. Meidänkin kämppä on remontoitu ja ei siinä mitään. Mutta semmoista.
Kyllä tää tästä taas hukkaa simmeistä, ei mitään. Hetkonen. Ei oo tullut mitään viestiä. Mutta mennyt hyvin livet. Mä oon tykännyt tässä teille jutella mukavia. Vähän laulettiinkin tossa näin. Laula luikautettiin hyvä kappale. Tossa mä mistä löytäisin se laulu. No se on hyvä biisi, ei siinä mitään. Suosittelen kuuntelemaan. Tai sitten kuunnellaan kun on kesä, niin Valvomo Mikä kesä. Ui vitsi, ai että se on hyvä biisi. Joo, näin se menee täällä meitsi hommissa. Ja kahvia kun juoda saa, niin hommat toimii ja suu kaukun milläkin papupadalla. Niinpä. Mä oon tossa tietokonetta kattellut ja en oo nyt oikein pelannut mitään. Ei aina jaksa pelata ja näin. Nyt ei oo varmaan ketään oikein käynyt livessä, kun porukka tekee niitä oikeita töitä. Minä täällä kotona vaan laiskottelen juon kaffetta. Ja porukka varmaan kommentoi, että taas se Juha huutaa siellä videossa. Meneekö se johonkin, mikä tää on, vihahallintakurssille. Täytyy lähteä tosiaan tuota. Mä varmaan lähden tästä nyt sinne kurssille ja näin. Mä juon kahven pois ja rupeen lähtee. Morjes! Ja niin lähti Juha vihahallintakurssille, eikä palannut koskaan takaisin. Ai en palannut vai? Mitäs mä täällä oikein tommosta pupua kuulu? Herra Jumala, mitä täällä höpötetään. Mä mikäs semmoseen lähden, mut hei. Kaffeelivet on tässä näin. Taas pyörähtänyt, joku päivä taas tulee. Huomenna ei tule. Katsotaan nyt mitä mun töistä tulee. Tuleeko työhommasta yhtään mitään vai tyrinkö mä senkin taas? Voi olla, että vaan menee varmaan sekin ihan tyrimiseksi, mutta sit mä en mene enää töihin. Koska tää on onko tää nyt 3. työpaikka mulla, niin en mä rupea monen kertaan hakemaan eri töihin. Ja mä aina tyrisen. Niin mieluummin mä oon kotona, niin ei ainakaan työpaikat sitten suutu mulle, että sä taas tyrit sun hommasta painot. Mene täältä töistä, ettei enää tule ikinä. Että se on aina aluksi, että joo, sä oot tosi hieno työntekijä, jee, kaikki hyvin. Jossain kohtaa tulee hirveät ininät ja piipitykset töistä. Terve ja morjes. En mennä ikänä töihin. Saatana. Turhaa työtä, kun aina potkitaan perseeseen heti ulos. Mä oon mies, mä juon vaan kaffetta, mä en tee muuta. Mä lupaan sen. Mä istun täällä kotona juon vaan kaffetta 24/7. Joo. On sitä mukava juoda vaan 24/7 kaffetta ja istua tietokoneella, ei muuta. Muuta mä en tykkää tehdä enää. Joo. Mitä teille kuuluu? Laittakaa vähän viestiä tonne kommentteihin tai tuohon live-chattiin, että mitä kuuluu ihmeisellä. Mä oon hölpöttänyt niin, että leukakin on oikein kipeä, kun liikaa pulputtanut ja suu käynyt kuin milläkin papupadalla. Ei mitään. Kiitos ja morjes.